Moi. Tällä kertaa ajattelin puhua Kuopion traagisista tapahtumista. Onhan se aivan käsittämätöntä, että hiljainen oppilaitoksen oppilas tulee luokkaan ja yrittää teräaseen kanssa surmata mahdollisimman monta opiskelijaa. Kaikkea tällaista ei voida mitenkään ennalta estää. Mutta kysymys on siitä, voitaisiinko Suomessa tehdä jotain, joilla kuitenkin pyrittäisiin vielä nykyistäkin paremmin tällaisia tapahtumia estämään. Ensimmäinen, joka itselleni tulee mieleen, on oppilashuollon voimavarat oppilaitoksissa. Puhun koulukuraattoreista, koulupsykologeista, kouluterveydenhoitajista, sellaisia matalan kynnyksen palveluita, joihin oppilaan on mahdollisimman helppo mennä juttelemaan mieltään ahdistavista asioista. Näitä oppilashuollon voimavaroja pitäisi Suomen oppilaitoksissa olla paljon nykyistä enemmän. Tähän käytettävät rahat ovat mielestäni paremmin koulutukseen tai terveyteen käytettäviä rahoja kuin esimerkiksi ne rahat, jotka nyt aiotaan käyttää siihen, että minunkin lapseni saavat aikanaan ilmaiset oppikirjat toisen asteen kouluissa. Toinen asia on hoitoon pääsy varsinaisissa mielenterveyden ongelmissa. On arvioitu, että vain puolet heistä, jotka kärsivät mielenterveyden häiriöistä, pääsevät asianmukaiseen hoitoon. Tänne eduskuntaan on tehty kansalaisaloite niin sanotusta terapiatakuusta, eli että kuukauden sisällä jo terveyskeskuksissa pitäisi päästä psykoterapiaan tai muuhun oireiden vaatimaan psykososiaaliseen hoitoon. Tämä on erinomainen aloite ja kokoomus on asettunut tätä kansalaisaloitetta kannattamaan. Ministeri Kiuru väitti keskustelussa, että tässä ensi vuoden budjetissa on rahat terapiatakuun toteuttamiseen. No, tämä ei pidä paikkaansa. Niitä rahoja ei ole täällä, vaikka hallitus panostaa lisää mielenterveyteen, mikä on hyvä ja kiitoksen ansaitseva asia. Nyt meidän tehtävä eduskunnassa on budjetin käsittelyn yhteydessä huolehtia siitä, että tämä kansalaisaloite ja sen vaatima 35 miljoonaa euroa toteutuu ensi vuonna. Ei pitäisi olla mahdoton homma, koska myös kaikki nykyiset hallituspuolueet ovat ilmoittaneet kannattavansa tätä terapiatakuualoitetta. Kolmas asia mielessäni on se, että viime keskiviikkona katsoin A-studiossa, kun KRP:n keskusrikospoliisin asiantuntija sanoi, että lainsäädännössä on vielä esteitä tiedon kululle vaitiolovelvollisten vastuullisten viranomaisten kesken. Kyse on varmaan siitä, milloin terveydenhuollon henkilöstö voi antaa tietoa poliiseille. Jos tässä on tarpeettomia esteitä, ja uskon, että on, kun KRP-asiantuntija näin sanoo, niin kysyn hallitukselta, oletteko valmiita yhdessä KRP:n kanssa katsomaan, mitkä nämä laissa olevat tarpeettomat tiedonkulun esteet ovat, ja oletteko valmiit tuomaan nämä ongelmat korjaavan lakiesityksen tänne eduskuntaan mahdollisimman pian, mieluiten jo ennen kesää. Ei muuta tällä kertaa. Moi.